10. Ja tässä Bruno Senna parantamassa. Ei kuitenkaan hätistele välttämättä Grosjeanin kärkipaikkaa. Jää parikymmenystä jälleen ja on reilu kympän perässä tässä kohtaa Grosjeania. Senna saa kohta kierroksen täyteen. Sijoitus on 8. Se tulee parantamaan kyllä, mutta kuinka korkealle riittää tuo Sennan puristus, se nähdään ihan kohta. Sarjan kakkosena oleva Bruno Senna ja menee myöskin kakkoseksi siihen Roman Grosjeanin perään. Grosjean, Senna, Luca Filippi, Andy Schumer, Mike Conway on viidentenä. Ero 30 Roman Grosjeanin hyväksi, ja niin kuin vähän ennakkoon veikkailin, että Grosjean on tänään kyllä kovassa iskussa. Sen verran vakuuttava oli tuo vapaiden harjoitusten tuloskin, mutta sitten tuosta kakkospaikasta vähintäänkin käydään kamppailua samalla, kun Senna löytää nyt hyvän vauhdin päälle, vetää ykkössektorin uuden pohja-ajan. Bruno Sennalle 27.4 tuo ensimmäinen sektori. Vitali Petrov oli vielä hetken aikaa sitten ilman aikaa, nyt on 13. Marko Asmeria pudotetaan koko ajan, Asmer on 19 tällä hetkellä. Kamui Kobayashi ainoa kuljettaja 26 miehestä, jonka aika ei vielä mahdu 107% sisään, eli Kamui Kobayashi ei ole tuossa virallisella tulosliuskalla, hän on 6,9 sekuntia kärkeä perässä. 26 autosta täällä on 17 eri kansallisuutta edustettuna. Brasilialla peräti 5 kuljettajaa, Bruno Senna, Lucas di Grassi, Alberto Valerio, Diego Nunes ja Carlos Iaconelli. Espanjalta 4 kuskia, Javier Villa, Adrian Valles, Andy Susek ja Roldan Rodriguez.